Marvis Minis olisi aiheena, niin mitä tämä nyt oikein tarkoittaa, tämä Marvis Minis? Eli Marvis Minis on tämmöinen Mistiin tuotu uusi ominaisuus, ja ne käytännössä on semmoisia mini-agentteja, mitkä toimii siellä ja testaa verkkoa. Eli tällä hetkellä käytännössä löytyy tukiasemista uusimmalla firmistasolla, ja se voidaan ottaa käyttöön ihan ilman mitään lisenssijuttuja tai muita, olettaen tietenkin, että Marvis-lisenssi on. Ja se löytyy täältä Marvis Minisin alta, ja nähdään täältä näin, että missä saiteissa niitä testejä on ajettu. Ja nähdään täältä, että milloin on ajettu, mikä on statukset ja onko ne mennyt läpi vaiko eikö ja mitä siellä on mahdollisesti mennyt mönkään. Sitten kun otetaan se itse testi auki, niin täältä nähdään, että mitkä tukiasemat on ollut ihan ok ja mistä ne testit on ajettu ja missä mahdollisesti sitten on jotain mennyt pieleen. Eli tästä vaikka nähdään, että tästä kyseisestä tukiasemasta niin ei olla saatu sitten IP-osoitetta. Ja tätä klikkaamalla niin saadaan backup sieltä talteen. Näitä testejä tosiaan ajetaan defaulttina jokaisten muutosten jälkeen ja sitten niitä pystytään täältä manuaalisesti ajamaan ja niitä pystytään määrittelemään erilaisia triggereitä, että milloin näitä Marvis Minis-testejä sitten sieltä ajetaan. Okei, eli verkko käytännössä niin testaa itseään ilman niitä lopullisia tai varsinaisia käyttäjiä siellä taustalla. Juu, näin? Kyllä, juurikin näin. Eli ajatuksena on nimenomaan poistaa se manuaalisen käyttäjätestauksen tarve siinä, kun niitä muutoksia tai muita on tehty. Ja näin ollen pystytään myöskin varmistumaan, että hyvillä mielin se verkko siellä toimii. Tai nähdään, jos ei toimi. Mielenkiintoista. Hei, jos kiinnostaa aihe enemmän, niin olkaa ihmeessä yhteyksissä Jukkaan tai muuhun, niin katsotaan vaikka live-demon kautta lisää. Yes, kiitos. Moro.